muutama vuosi taaksepäin. Mä olin vielä edellisessä firmassa silloin töissä ja tehtiin tosissaan sisäremonttimyyntiä ja silloin oli jotkut myyntipäivät tai jotkut sellaiset, että me jalkauduttiin yhdelle alueelle. Ja kun mentiin ihan soittaa ihmisten kelloa ja mentiin kampanjoimaan, että täällä on niin tehdään tälle alueelle remontteja. Ja kollega painoi kelloa, mä olin siinä takana ja sitten sieltä tuli semmonen oikein iloinen rouva siihen ovelle ja sanoi, että mahtavaa, että tulitte tänne näin. Että on oikein mukavaa, kun reippaita nuoria miehiä täällä liikkeellä. Ja jossain vaiheessa mä rupesin vaan siinä jo vähän kyllä itse sovella jo mietin, että se oli kyllä ihan skarppina, mutta vähän semmonen, että mikä tilanne, että tuntuu, että nyt käydään että vähän ehkä vähän hassu meininki. Ja no sit selvisi, että keittiön roskiskaappi ei oikein toimi. Että vähän alettiin tekemään tarjousta, mutta sitten siinä rupettiin kyllä huomaamaan molemmat, että nyt kyllä toistuu sama levy tässä näin. Itse olin siinä heti melkein silleen, että ei, nyt täytyy kyllä stopata, että ei voida myydä tätä. No, mä olin siinä tehnyt mieleen, että olisi vähän korkeampi kaulusyritin tyyli, että vaikka ei siellä ollut ketään, mutta silti on vähän sellainen olo, että kyllä me ollaan ei näin voi tehdä. No sitten oltiin siinä tarjous, käytiin läpi ja siinä ja oli nimeä, oli laittamassa alas siihen. Tämä mun kollegalla oli kuitenkin homma ihan näpissä, kun se alusti sen silleen hienosti, että maailmassa on semmoinen, että just voi olla kaikkea muistisairaita tai muuta, että mullakin on itse asiassa mun omalla appiukollaan toi muistisairaus. Tiedätkö että onko sulla muistisairautta? No ei ole kyllä, että ihan hyvin kyllä muistan kaikki, että ei ole mitään ongelmaa. Me kyllä tasan tarkkaan huomattiin, että silloin on. Sitten se soitti, että terve, että ollaan tämmöisellä asialla, että äidin kotona, että ollaan tässä tehty tarjousta, mutta huomattiin, että äidillä se on vissiin vähän muistisairautta tai muuta, että miten näet tämän asian, että olisiko tää hyvä laittaa kuntoon. No oli siihen hetken aikaa hiljaa ja sitten se oli vähän kysy varmaan, että mitä te olette ja näin, mutta sitten sanoi, että no ei mitään, että jos äiti niin haluaa, niin kyllä se olisi hyvä laittaa kuntoon, että tehkää vaan. Ja tajusin vaan siinä kohtaa, että näin ne kokeneemmat osaa, niin se oli itsellekin hyvä oppimatka, että ei sitä kaikkea, ei kannata automaattisesti pelätä, että jos on muistisairaskin, niin sitäkin voi ihan normisti auttaa, mutta kun sen tekee vaan ammattimaisesti ja ottaa se omaisen mukaan, niin hommat toimii ihan hyvin.